kaikkihan tietää, että kansalaisella on oikeus saada viranomaiselta pyydettäessä ne tiedot, mitä viranomainen on meistä tallentanut. Tai jos jotkut tiedot on jostakin syystä niin salaisia, että niitä ei voi luovuttaa, niin meillä on siitä huolimatta oikeus saada tietoon se, että viranomainen on meistä tämmöisiä tietoja tallentanut. Ja tämä on tärkeä osa minun mielestä kansalaisen oikeusturvaa, ettei meitä kohdeltaisi ihan mielivaltaisesti. Ja että me voitaisiin saada tietoa siitä, miksi viranomainen kohteloo meitä jollakin tavalla, niin kuin kohteloo. Yhtä lailla meillä on oikeus ylipäätänsä saada tietoa, mihin erilaiset viranomaispäätökset perustuu. Ja tämä nyt oli pohjustusta niin kuin sille, kun aloitettiin tyttären ajo-opetus ja ajokoetta varten pitää Traficomille toimittaa ajokorttilupahakemus. Eli viranomainen on siis tässä tapauksessa Traficom. Traficomin jonkunlaisena edustajana, tai miksikä nyt häntä niin kuin kutuuttaankaan, toimii Ajovarma, kuten monet tietää. Ja tässä kyseessä tapauksessa A-katsastus Joensuu Voimatiellä, jossa siis suoritetaan kirjallinen koe ja ajokoe. Toki sen paikan voi valita, missä niin kuin sen haluaa suorittaa, mutta meillä se nyt on niin kuin lähin paikka tuo A-katsastus Joensuu Voimatie. Ja me toimitettiin se ajokorttilupahakemus tänne Ajovarman Joensuun toimipisteelle ja virkailija sitten näpytteli niitä tietoja ja yhtäkkiä totesi, että ette työ voi jättää sitä ajokorttilupahakemusta, koska teiltä puuttuu lääkärin todistus. No, me tietysti ihmeteltiin siinä, että miksi niin tätä lääkärin todistusta vaaditaan, koska ensimmäisen ajokortin hakijaltahan ei niin lääkärin todistusta normaalisti vaadita, mikäli hän itse vakuuttaa, ettei hänellä ole sellaisia sairauksia tai vammoja, jotka vois niin vaikuttaa tähän ajokortin hakemiseen. Ja tämmöinen vakuutus oli siis tehty siihen ajokorttilupahakemukseen. No, virkailija niin kuin edelleen sanoi, että lääkärin todistus täytyy niin kuin tässä tapauksessa olla, koska siellä on semmoinen merkintä. No, me tietysti kysyttiin, että mistä tämmöinen niin kuin merkintä on sinne tullut, koska mitään sairauksia tai mitään vammoja ei ole niin kuin olemassa. Ja virkailija totesi vain siihen, ettei hän tiedä, että teidän pitää niin kuin kysyä sitä Traficomilta. Ja sitten lähdettiin se tyhjin toimin sieltä A-katsastus Joensuun Voimatieltä ja alettiin soitella Traficomille. Traficomilta ne vielä niin kuin vahvisti sen, että ensimmäisen ajokortin hakijalta ei niin kuin tosiaan vaadita lääkärin todistusta, mikäli on tehnyt sen vakuutuksen, ettei sairauksia tai vammoja ole. Ja mikä siis tehtiin? Ja me kerrottiin, että Ajovarmalta on saatu semmoinen tieto, että teillä on siellä Traficomilla semmoinen merkintä, jonka mukaan se lääkärin todistus tarvitaan. No, Traficomin virkailija vahvisti tämän tiedon, että semmoinen merkintä siellä on. No, me kysyttiin tietysti, että mistä tämmöinen merkintä on peräisin. Traficomin virkailija sanoi, että ei hän tiedä. Että täällä vain niin kuin on semmoinen merkintä. Se virkailija niin kuin ehdotti sitten, että olisiko terveydenhoitoviranomaisilta tullut heille ilmoitus. Me kerrottiin tietysti, että se on niin kuin mahdotonta, koska ei ole semmoisia sairauksia eikä vammoja olemassakaan, mistä se olisi voinut tulla, mitkä voisi vaikuttaa. Ja toiseksi sen lain mukaan terveydenhoitoviranomaisen, esimerkiksi terveydenhoitoviranomaisen tai terveydenhoitoviranomainen on velvollinen kertomaan tällaisista ilmoituksista henkilölle, jota se ilmoitus koskee. Eli jos terveydenhoitoviranomainen tekee sinusta ilmoituksen jonnekin vaikka Traficomille
poliisille tai muuta, vaikka ajokorttiasiassa tai muuta, niin se terveydenhoitoviranomainen on velvollinen ilmoittamaan siitä sinulle, että tämmöinen ilmoitus on tehty. Ja tämmöistä ilmoitusta siis tässä tapauksessa ei ole koskaan niin kuin tullut meille mistään niin kuin viranomaisilta, että tämmöinen ilmoitus olisi tehty. Poliisi voisi olla sitten toinen viranomainen, joka niin kuin olisi tehnyt tämmöisen ilmoituksen. Mutta kun ei ole niin kuin tytär koskaan elämässään ollut poliisin kanssa missään tekemisissä. Muuton kuin passia hakiessa. Ja myös sitten kerrottiin niin kuin virkailijalle tässä kohi, että meillä on oikeus suoda niin kuin selville, mikä tieto sen merkinnän taustalla on, joka on Traficomille tullut, eli tämä lääkärin todistusvaatimus, mihin se perustuu. Ja me pyydettiin tätä tietoa. Ja virkailija kertoi, että ei hän voi tätä tietoa saada, vaan teidän täytyy tehdä se selvityspyyntö asiassa. Myös sitten kysytty, että no miten me voidaan se selvityspyyntö tehdä. No virkailija sitten kertoi, että sitä ei voi niin kuin tehdä Traficomille suoraan, mutta vaan se niin kuin pitää tehdä ajovarman toimipisteessä. Eli just siellä, mistä me niin kuin just tultiin. Ja tässä vaiheessa niin kuin pakko sanoa, että lain mukaan näitä tietojen selvityksiä ja kyselyitä voi tehdä sekä suullisesti että kirjallisesti. Vapaamuotoisesti. Ja viranomainen niin kuin on velvollinen ohjeistamaan kansalaista asiassa. Ja tässä tapauksessahan se Traficomin virkailija on siellä joku viranomainen. Ja tässä tapauksessa ajovarman virkailijat on niitä viranomaisia, jotka käsittelevät niitä asioita. Näin minä asian ymmärrän. Voin olla väärässä. No, tässä vaiheessa niin kuin asia alkoi sitten niin kuin kiinnostaa enempi ihan niin kuin sen oikeusturvan kannalta, että mitä vitun tietoja meistä niin kuin on tuolla viranomaisilla, josta ei niin kuin meillä ole mitään käryä, mitä ne tiedot ja mitä ne merkinnät niin kuin on ja mihin ne perustuu. Selvitettiin sitten niin kuin perinpohjin terveydenhoitopuolelta, että onko ilmoituksia lähtenyt. Ei ollut lähtenyt mitään ilmoituksia minnekään, mistä asiasta. No ei tietenkään, koska mitä tämmöisiä Traficomin kuvailemia niin kuin sairauksia tai vammoja ei ole. Eli se on niin kuin poissuljettu juttu. Mutta sitten kuitenkin niin kuin mietittiin, että tämä prosessi ei jotenkin niin kuin tuli semmoinen fiilis, että tämä ei tule olemaan helppo. Eli käytiin hakemassa yksinkertaisesti se lääkärin todistus, mitä se Traficom vaati. Tytär kävi lääkärillä, jolle kertoi, että sairauksia ja vammoja ei ole. Lääkäri kirjoitti tästä todistuksen hintaan 130 €, että vammoja tai sairauksia ei ole. Todistuksen kanssa sitten mentiin takaisin ajovarmalle ja jätettiin ajokorttilupahakemus ja hommahan onnistui. Sitten minä kerroin sille virkailijalle, että minä haluan tehdä selvityspyynnön siitä, miksi tämä lääkärin todistus vaadittiin. No virkailija niin edelleen kertoi, että hän ei niin tiedä, miksi se on vaadittu, eikä hän voi semmoista selvityspyyntöä tehdä. Että kysykää Traficomilta. Ja sitten minä kerroin virkailijalle, että kyllä, Traficom sitä vaati ja myös soitettiin Traficomille, josta on saatu semmoiset ohjeet, että selvityspyyntö pitää tehdä ajovarman kautta. No, virkailija kahtoi niin kuin ihmeissään suu auki ja kysyi, että mikä se semmoinen selvityspyyntö on. No, minä tietysti siihen, että en tiedä, mutta Traficomilta on niin kuin saatu tämmöiset ohjeet, että selvityspyyntö tehdään ajovarman kautta. No sitten virkailija kertoi, että onko se tämä joku täppä siellä, että jos hän laittaa tänne tämmöisen täpän, tänne selvityspyyntötäpän. No minä tietysti siinä, että no en edelleenkään tiedä, miten se teidän pitää tehdä, että teidän kai se niin kuin pitäisi tietää, mutta mulla on niin kuin pääasia se, että minä saan sitä tiedon, mikä tai mistä on se Traficomin tallentama tieto,
jonka vuoksi tämä niin kuin lääkärin todistus vaadittiin. Että minä niin kuin haluan sen tiedon ensikädessä sen oikeusturvan ja tietoturvan kannalta, että mitä mahdollisesti niin kuin paikkaansa pitämättömiä tietoja Traficom on sinne tallentanut ja kuka ne on sinne niin kuin levitellyt ne tiedot ylipäätään, vai onko se Traficom keksinyt ne omasta päästään. No virkailija kertoi sitten, että pyyntö on tehty, että kun hän niin kuin saa Traficomilta vastauksen, niin hän ilmoittaa sen meille. Kiitettiin asiasta ja jäättiin oottelemaan Traficomin ilmoitusta. No sitten tuli Traficomilta oli tullut Ajovarmalle tämmönen viesti ja Ajovarma lähetti sen niin kuin meille. Eli pyydettiin siis tietoa siitä, että miksi lääkärin lausunto vaadittiin, että mihin tietoon tämä perustuu. No Traficomilta tuli niin kuin tämmöinen vastaus, että ajokorttilain 10. pykälän 1. momentin 1. kohdan mukaan ajokorttilupahakemuksen liitteeksi tulee lähtökohtaisesti toimittaa lääkärin lausunto. Eli pääsääntö on se, että lääkärin lausunto tulee toimittaa aina, on tuossa lainausmerkeissä, hakemuksen liitteeksi. Ajokorttilaissa on kuitenkin eräitä poikkeuksia, jolloin lääkärin lausuntoa ei tarvita. Ensimmäisen ajokortin hakijan vakuutus on siis poikkeus tuosta ajokorttilain pääsäännöstä. Eli se vakuutus, minkä me teimme. Kuitenkin 10. pykälän 2. momentin mukaan Traficom voi vaatia lääkärin lausuntoa myös esimerkiksi ensimmäisen ajokortin hakijalta muutoin liikenne- ja viestintäviraston tietoon tulleen syyn vuoksi. Nämä muut Traficomin tietoon tulleet syyt voivat olla esimerkiksi ajokortin hankkimiseen liittyvän prosessin yhteydessä havaittuja. Korostan siis, että ensimmäisen ajokortin hakijan vakuutus on poikkeus, johon asiakas on oikeutettu vain, jos hänellä ei ole vakuutuksen estäviä sairauksia, vammoja tai vikoja. Toisaalta asiakkaalta voidaan silti vaatia lausuntoa ja evätä poikkeus, jos Traficomin tietoon tulee syitä, joiden valossa asiakkaan tulee toimittaa lääkärin lausunto. Eli tämä ei vastaa millään lailla siihen meidän kysymykseen. Mitä ovat ne Traficomin tietoon tulleet syyt? Miksi sitä lääkärin todistusta meiltä vaadittiin? Minä en voi tulla tässä mihinkään muuhun käsitykseen kuin siihen, että Traficomilla on omasta mielestään oikeus vaatia lääkärin todistusta ehkä pärstäkertoimen mukaisesti. Ehkä kengät on ollut ajovarmalla väärässä asennossa, en tiedä. En tiedä liittyykö ajovarma tähän tai onko ajovarmalta mennyt mitään tietoja Traficomille. Sen toki tiedän, että Traficomin kenenkään virkailijan kanssa emme ole olleet missään tekemisissä, missään vaiheessa. Niin ihmetyttää kovasti, että missä kohtaa Traficom olisi tämmöisiä tietoja saanut tai tämmöisiä havaintoja tehnyt, että jotakin tämmöisiä sairauksia tai vammoja olisi olemassa. Ja kaikista eniten ihmetyttää tietysti se, että lain mukaan meillä pitäisi olla saatavilla pyydettäessä se tieto, mihin tämä Traficomin vaatimus perustuu. Eli mikä on siellä taustalla se Traficomin olettama tai epäilemä sairaus tai vamma, jonka vuoksi he tätä lääkärin todistusta vaativat. Mutta tämmöistä mielivaltaa harjoittaa Traficom, eli Traficom voi tehdä minkälaisia päätöksiä Traficom haluaa. Traficom voi vaatia, mitä todistuksia Traficom haluaa. Traficomin ei tarvitse noudattaa Suomen lakia,
tästä tiedonantovelvollisuudesta. Tähän loppupäätelmään minä niin kuin väkisinkin tässä tulen. Ja seuraava askel, minkä tässä niin kuin voisi tehdä, niin olisi valittaa hallinto-oikeuteen, mutta siihen ei ole valitettavasti paukkuja, siihen ei ole resursseja, siihen ei ole rahoja. Se maksaa, se vaatii aikaa, se vaatii vaivaa. Mutta se, minkä minä pystyin tässä tekemään, niin oli, että teen tästä asiasta julkisen, vetäkää omat johtopäätökset. Näin toimii Traficom.